No niin, oikein mukavaa iltaa ja piti katsoa tässä justiin tässä näin, että kun mä tässä lenkiltä kotiin menossa, niin kauhea kalakatus rupesi kuuluun täällä ja täällä olikin naakat piti meteliä. Niin mä menin hetken, kun mä saan tän kännykän tuossa taskusta, niin sai sen pois, kun noi naakat piti semmoista meteliä tässä ja ne pyörii tässä nyt niin pirusti noi naakat, niin mä ajattelin, että mun täytyy saada kuvattua nää naakkojen tämä parveilu tässä, kun niitä on ihan uskomattomasti noita naakkoja tässä pyörii nyt. Niin hyvä se on saada videolle näitten naakkojen tämmönen kokoontuminen tässä nyt, kun mä ulkona oon tässä. Niin kuunnelkaa, piru kun ne pitää meteliä, noi naakat pitää. Aika omaa semmoista settiä noi naakat pitää tossa. Ja tuleeko ne vielä takaisinpäin, niin kuvataan nyt kunnolla, kun noi noi naakat lentää tässä ympärillä. Ne on aina tommosessa parvessa. Ne ei lennä muuten yksinään tässä, niin ne haluaa tässä sitten. Osa naakoista on siinä ja osa lähti tonne suuntaan ja sit ne yhdistyy tässä, kun ne tulee. Tossa ne pamlaa menemään ja tossa ja tämmönen joku naakkojen näytöslento tässä nyt menossa nyt. Ne rupes niin kuin esittää jotain. Selvästi ne esittää jotain. Ne halus, että ne pääsee videolle. Ne suorastaan halusi YouTube-videolle, kun ne näin innokkaasti rupesi lentelemään näin paljon nää. Ja pitää tämmösen metelin tässä näin, niin rupesin sitten kuvaamaan näitä naakkoja. Niin se on mukava, kun noi naakat pitää tommosen metelin tossa, kun tässä kävelen tässä kotiin menossa, niin vieläkö ne naakat tosta tulee sitten, kun mä tästä sinne päin nyt ne naakat meni ja sellaista, niin nyt tästä lähdetään jatkaan kotiin päin sitten. Täällä on mukavan tämmönen kevyttä pakkasta on täällä nytten ja sitten tää ilma on mukava ilma tässä on. Wow, täällä on vähän, täytyy mennä varovasti, ettei ole luikasta, että mä en luikahda tähän maahan tai liukastu maahan ja sillasta mennä sitten tässä kotiin päin. Niin just mä sain kuvattua noita, kun noi naakat rupes pyöriin tossa, niin onneksi mä sain kameran nopeasti tai kännykän nopeasti otettua tosta kollilta ja pääsin just kuvaamaan sitten tässä. Tässä noitten naakkojen ton lentelynäytöksen. Ja pari minuuttia ne siinä lenteli ja tuolla ne lentelee sitten noi naakat sitten. Ja tästä mennään sitten mukavasti sitten kävellään tästä sitten. Niin otetaan sitten kun ne tosta. Meneekö ne vieläkin tossa ne naakat tuolla ilmassa? Ne tuolla ylhäällä menee tuolla sitten. Näkyyks niitten lentoa näkyy vähän vielä. Vähän näkyy sieltä. Sieltä ne tulee tänne päin. Ja onneksi noi keltaiset valotkin vaihtuu onneksi kunnon LED-valoihin sitten. Mä lukasin netissä joku tieto niistä, että ne vaihtuu. Onneksi noista päästään eroon näistä keltaisista katuvaloista päästään eroon näistä keltaisista, niin ne vaihtuu onneksi kunnon LED-lamppuihin. Nämä sitten vaihtuu, että noi vaihtuu tosta sitten semmosiksi paremmiksi ja tämmöstä. Niin ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä ulkoa tähän.